kertaa olisi vähän tämmönen testireissu. Tähän 6-milliseen PR-normatikkaan on vaihtunut tukki. Ja kävin sitten tuolla radalla, 100 metrin radalla vähän testailemassa kohdistuksia ja mittailin siinä samalla hieman nopeuksia, kun oli lataus ihan pikkusen muuttunut, mitä on tässä nyt käyttänyt. 100 metrin kohdistus on nyt kunnossa ja nopeudet tiedossa. Ja nyt olisi tarkoitus testailla, että mitenkä Lapua Ballisticsilla tehdyt laskelmat pitää paikkaansa. Mä ammuskelen tuohon 600 metriin joku sen laukauksen ja toivotaan, ettei nyt kauheita heittoja olisi. Sitten voin kokeilla kilometriin, mutta katsotaan riittääkö mulla akku tuossa tauluilla olevassa kamerassa. Vähän vaikuttaa heikolta, mutta ammutaan kilsaan sitten joku toinen kerta, jos näyttää siltä, että akku loppuu. No joo, 600 metriin nyt lähdetään ampumaan ensimmäisenä ja 42 napsua ylös näyttäisi nyt toi Lapua Ballistics, millä tein mittaamani lähtönopeuden mukaan laskelmat. Katsotaan vähän, että pitääkö yhtään paikkaansa. Ei tässä nyt, kun pyöräytetään vaan torneen 42 ylös ja koitetaan sitten ampua. 3 patruunaa tuossa on lipastanut ja vähän sen tuulta vielä vilkasen. Ihan pieni vire näyttää käyvän takapäin, ei huomioida sitä sen kummemmin. Katsotaanpa, kilahtaako siellä pleitti vai mitenkä meidän käy. Joo, kyllä se vissiin tuuli vähän se otti. Meni hieman siihen punaisen pallon oikealle puolelle. Koitetaanpas huomioida vähän se seuraavaan laukaukseen. Osuma tuli. Olisiko mennyt sitten punaiselle, kun tästä kiikarin läpi erottanut, että mihin? Kyllä sielläkin jonkunlainen ääni kuuluu. En oikein erottanut. Pistetäänpäs tosta vielä 2 patruunaa menemään. Mutta on tyytyväinen, että korot näyttää pitävän paikkaansa, että jospa niitä ei tarvitsisi ruveta säätelemään sitten tuohon appiin sen kummemmin. Tuuli käy vähän sen vasemmalta, eli korjataan vähän siellä vasemmalla laidalla. Kyllä ne sillä kilahtelee. Vilkasta asiaan piruuttaa, että paljonko toi kasa suurin piirtein on, mikä tänne 600 metriin saatiin. Vähän yli 13 senttiä. Olisiko se 13,3? Alle muan kasa se on. Valitettavasti oli akku päässyt loppumaan siitä taulukamerasta, niin ei päästä sitä kilometriä ampumaan tällä kertaa. Tehdään siitä pätkä joku toinen kerta sitten. Ja tässä olisi kesän aikana tarkoitus käydä pitkästä aikaa itse ampumassa pitkää matkaa pienoiskiväärillä, eli 22 LR:llä. Se on oikein hyvä ja halpa harjoitteluväline tähän pidemmälle ampumiseen. Piakkarilla jos ampuu jotenkin 200-300 metriä, niin siinä alkaa olla haastetta ihan mukavasti. Saa koroa ja tuulta huomioida reippaasti. Suosittelen sitä kaikkia kokeilemaan. Mutta seuraavaan kertaan.